hyvä munkin puolesta tässä meinas flunssa kaataa petiin, mutta sit onneksi mä lähdin sunnuntaina Pirkille ja pysyin pystyssä. Mä tossa kysyin, että mistä monen kunnia, että pääsen tuota avaamaan tämän tilan, niin suunnilleen näillä sanoilla sitten evästettiin, että kuottiin hyvä suustas ja vähän erilainen virkamies kuin mihin on RAY:ssa totuttu. Tottahan se on, että ennen olin erilainen nuori ja nyt olen erilainen virkamies. Erilaisuus on kuitenkin se valtti, millä tässä elämässä pärjää. Ehkä muutama tämmöinen asiallinen sana tähän alkuun, eli tiedättehän te kaikki, mistä RAY on lyhenne. Se on, joo, mä uskon, ette varmaan tiedä, nimittäin se on sanoista rehti, avulias, ystävällinen. Ja jos ei mitään muuta tästä päivästä jää mieleen, niin nyt te tiedätte sen, mistä RAY on lyhenne, eli rehti, avulias, ystävällinen, paitsi että jalava on TV:ssä silloin, kun kaikki ei ole mennyt ihan niin kuin Strömsössä. Tällaiset tilat ja tällaiset tavat toimia, niin näitä katson erittäin lämpimin sydämin. Mutta tästä seurannasta ja aluetyön merkityksestä, niin muutama sana siitä. Eli mitä tämä seuranta, mitä mä edustan, meillä on 3 prosessia avustusosastolla, eli valmistelu, missä hakemukset teidän tai järjestöjen hakemukset käsitellään. Sitten on valvonta, missä katsotaan se, että avustukset on käytetty vähän siihen, mihin on pitänytkin ja käyntötarkoituksen mukaisesti. Ja sitten on tämä minun edustamani seuranta, missä katsotaan sitä, että mitä sillä rahalla on saatu aikaiseksi. Ja tämä mun prosessi on suht uusi. Tätä on nyt parisen vuotta tehty ja tämä on aika lailla muuttanut ja muuttamassa RAY:n avustusosaston toimintatapoja. Nyt meillä on ikään kuin asettumassa toiminta siihen, että on oma porukka siinä, joka haistelee uutta toimintaa, ja sitten on oma porukka siinä, joka kehittää jo nyt olemassa olevaa toimintaa. Ja siis me autetaan löytää ja levitetään näitä hyviä juttuja, hyviä käytäntöjä läpi Suomen niemen. Ollaan järjestöjen parhaita ystäviä, tai ainakin mä olen, kuten moni teistä jo tietää. Paneudutaan syvällisemmin sit siihen, että saadaan nämä järjestöjutut elämään, kuten siihen, miten majakka voi seuraavankin 20 vuoden päästä yhtä hyvin vähintään kuin tänään. Ja vältetään sitten sitä, että homma, niin kun kaikki ei mene kuin Strömsössä, niin sitä ei kannata toistaa. Oikeastaan näistä mä sen enempää puhu, mitä meidän välineet on. Mutta mitä me myös pyritään tarkastelemaan seurannassa, niin alueita. Alueet tulevat tulemaan tulevaisuudessa yhä tärkeämpiä kokonaisuuksia, koska me pystytään seurannan tuloksia tarkastelemaan alueittain. Ja meillä on myöskin apuna tässä THL. Mä oon heidän kanssaan 2 vuotta ollut mukana alueellisessa terveys- ja hyvinvointitutkimuksessa, missä on myös mukana useita kuntia. En ole nyt varmaan kuin Kuopio siinä, mutta ainakin varmaan tulevaisuudessa on. Eli sieltä saa ihan kunta- ja kaupunkin osakohtaista tietoa terveydestä ja hyvinvoinnista, ja siellä on myös järjestöjen toimintaa tarkkailevat kysymykset mukana. Tämä paikallinen ja alueellinen toiminta, mä ensimmäisen vuoden, kun olin RAY:ssä, niin siellä oli 5 vuotta, kun vähän aina virkamiehillä tuppaa kestämään nämä selvitykset, niin tehty semmoista selvitystä, missä yritettiin tehdä paikallisen ja alueellisen toiminnan välistä eroa, niin mä sitten sanoin, että äläkään nyt tuollaista tehkö, että se on ihan hullun hommaa, että ei kannata hirveästi niin kuin määritellä paikallista ja alueellista, kun ei ole ihan pakko. Että kyllä tämä kuntauudistus nyt on jo näyttänyt sen, että se on kovin hankalaa määritellä siinäkin. Ja meille on tärkeää se, että paikallinen toiminta on järjestölähtöistä ja että se edistää hyvinvointia, että se on realistista, ei julkisvallan viranomaistöitä paikkaava, vaan sitä tukeva. Linkitys sun on oltava tähän hyvinvoinnin edistämisen päämäärään tai auttamiseen ja ylipäätään avustusstrategiaan. Aina kun meiltä haetaan rahaa, me toivotaan, että toimintaidea on selkeä, tavoitteet, suunnitelmat on selkeät ja konkreettiset. Toiminnalla on oma paikka, ei tehtäisi ihan samaa kuin naapurikorttelissa, muistakaa tekin tämä. Ja jos teette samaa, niin tehkää sit yhdessä, on aina helpompi saada fyrkkaa, siis rahhoa. Ei isoja päällekkäisyyksiä muiden samanlaisten kanssa samalla alueella, vaan että tehtäisiin yhdessä. Liian usein järjestötkin on kateellisia toisilleen.
toisten saamista rahoista. Muistakaa, mikään ei ole toiselta pois, jos toinen saa, vaan yhdessä pitää pyrkiä tekemään. Sidosryhmät on tärkeitä, yhteistyö on tärkeää. Täytyy olla kiinteä yhteys toiminta- ja palvelujärjestelmiin. Tavalla tai toisella siis tukea niitä, ei paikata suoraan aukkoja. Kuntayhteistyö on erittäin hyvä asia. Kuntayhteistyö on hyvä juttu. Kunnat myös ostavat järjestöt paljon. Jos näin on teillä, niin hyvä juttu, koska laajempi rahoituspohja on aina toimintaa tukevaa. Ja kannustan myös hankkimaan muuta rahoitusta kuin RAY-rahoitusta. Että se vähän yli 300 miljoonaa, vaikka se on kasvanut, niin meistä ei kukaan tiedä tulevaisuudesta, tuleeko se vielä kasvamaan. Tällä hetkellä pelitoiminta ja sen kasvusuhdanne näyttää ihan hyvältä, mutta kukaan meistä ei tiedä, että onko muutaman vuoden päästä tämä monopoli olemassa, mitä käy nettipeleille. Nämä kaikki heijastuu sitten suoraan järjestöjen rahoitukseen. Väestöpohjasta puhutaan paljon, kun puhutaan paikallisesta ja alueellisesta toiminnasta. Musta on hyvä, että tämmöisellä laajan väestöpohjan alueella on tämmöinen keskittymä kuin Majakka. Tällöin pystytään tekemään yhteistyötä, ottaa erinäiset ongelmat, eri sairausryhmät huomioon paremmin. Sitten on olemassa myös tämmöisen paikallisen ja alueellisen toiminnan lisäksi näitä niin sanottuja järjestöjen järjestöjä. Vaikka Majakka ei sellainen olekaan, niin meillä on tällä hetkellä noin 18-20 järjestöjä, mitä me rahoitetaan. Näistä esimerkkinä esimerkiksi Savonlinnan Kolomonen, Espoon järjestöjäyhteisö EJY, Salossa SYTY ja niin poispäin. Nämä on tämmöisiä järjestöjä, joiden toimintalogiikka on vuosien ja vuosikymmenien saatossa rakentunut alhaalta ylös sen alueiden tarpeisiin. Ja me selvitettiin viime vuonna näiden järjestöjen järjestön toiminta, siis alueellinen toiminta. Jos haluaa rakentaa järjestöjen järjestön, muistakaa tekin täällä se, siis tämmöisen yhteistyöelimen, niin nämä analyysin tulokset kannustavat siihen, että tarpeiden on tultava alhaalta ylös. Se, että me tai joku muu sanokaa, että tehkää noin, niin siitä ei tahdo tulla mitään. Järjestöjen järjestöt on kaikki vähän erilaisia. Siellä voi olla erinäisiä, eli tämmöinen tukipalvelujen tuottaja. Voitte kysyä itseltänne, että onko Majakassa tarvista tällaiselle, että on yhteiset tukipalvelujen tuottajat tulevaisuudessa. Tällainen yhteistyörakenne. On olemassa myös koordinaattoreina, jotka koordinoi koko alueen sote-järjestöjen toimintaa. Sitten on tällaista vaikuttamista. Vaikuttamista on eri tasoilla. Monet tällaiset järjestöjen järjestöt pyrkii vaikuttamaan myös valtakunnallisesti. Se on minusta vähän jopa absurdia, mutta paikallinen vaikuttaminen on erityisen tärkeää. Ja sitten kaikkein merkittävin ja vaikein on saavuttaa tämmöinen kehittäjän asema. Että myös kehittää keskitetysti, koordinoidusti alueen sote-järjestöjen toimintaa. Ja se prosessi on mennyt sillain, että ensin saadaan tukitoiminnat, palvelut kuntoon, pikkuhiljaa aletaan vaikuttaa ja sitten lopuksi pystytään vaikuttamaan myös sen alueen toimintojen sisältöön ja kehittää alueellisten ja seudullisten rakenteiden toimintaa. Ja tässä kun seurattiin näitä 20 järjestöä, niin koko tämä prosessi vei, jotta oltiin kehitytty tuonne, niin se yli 6 vuotta. Et alhaalta ylös tulee se alueellinen järjestövaikuttaminen keskitetysti. Ja jos haluaa kehittyä siinä aidoksi kehittäjiksi, niin vähintään se vie sen 6-10 vuotta. No, tämä kumppanuus, mitä mun mielestä täällä tänään edistetään ja on 20 vuotta edistetty ja toivottavasti edistetään seuraavatkin 20 vuotta, niin mitä se tarkoittaa? Kumppanuudesta puhutaan aika paljon. Mekin kannustetaan järjestöjä kumppanuuteen. Mä olen tätä kumppanuutta aika paljon
elämässä, niin silloin kun mulla oli vielä aikaa tutkia, niin tutkinut, niin silloin kuntoutusihmiset, ja teistä monet ovat juuri näitä, niin muutama vuosi taaksepäin, niin Kiipulasäätiön toiminnanjohtaja, silloin Juhani Törmä, oli erittäin huolissaan siitä, että kilpailutus ja laki julkisista hankinnoista tuhoaa kumppanuuden kuntoutuksen sektorilla. Hän oli sitä mieltä, että palvelujen tilaajat, kuntoutuspalvelujen tuottajat, työnantajat, työhallinto, sosiaalitoimi, hyvinvointivaltio, niin on liian kaukana toisistaan. Meillä on kuntoutuksessa hirveän monta eri sektoria, hirveän monta eri asiantuntijaa, kaikki puhuu eri kieliä. Miten tämä näkyy RAY:ssä? Tämä näkyy siten, että tämä ystävämme, joka ei ole silloin eri ryhenne kuin rehti ja luulias ystävällinen, en tiedä mistä tulee, se on Kela. Niin kuitenkin nyt Kela on mulla erittäin hyvät välit Kelaa ja puhuu suoraan ja kritisoin, niin se on ihan fakta, että kun heidän kriteerit tulee tiukemmiksi, niin yhä enemmän sitä kuntoutusta siirtyy järjestösektorille. Ja tästä on olemassa hirveästi faktaa. Ja me rahoitetaan. Me ollaan esimerkiksi otetaan Eija muistikuntoutuksen rahoittajana ehdottomasti, niin kuin Suomen suurin monta Kela-kurssia on tällä hetkellä. Kela-rahoituksellisesti. Tänä vuonna enemmän on, niin parisen kymmentä. No hurjaa. Mm. Ja paljon RAY satsaa muistisektoriin. Paljon. Niin, yli 2 miljoonaa. Ja tarve olisi vielä ehkä enemmän. Mutta tarvittaisi sitä, että eri tahot istuisi saman pöydän ääressä. Nyt vähän taistellaan hintojen avulla toisiin vastaan. Niin mä en halua, että RAY:n ja järjestöjen keskinäinen kumppanuus olisi tällaista. Mä en halua, että olette kateellisia toinen toisillenne, vaan mä haluan, että aidosti korostatte yhteistyötä, yhteisiä päämääriä, aktiivisuutta, sitä asiakas- tai kansalaislähtöisyyttä, verkostomaisuutta ja pidempää perspektiiviä, ettei katsottaisi vaan ensi vuoteen. Ja tässä tietysti myös tämä meidän rahoituskuviot määrää jonkun verran. Eli siis millaista kumppanuusjärjestöjen välillä pitäisi olla? Sen pitäisi olla sellaista, että kun te olette kaikki vähän niin kuin suljettuja laitoksia, jos haluaa ilkeästi sanoa. Se tarkoittaa sitä, että teillä on kaikilla oma hallitus, omat työntekijät, omat toimielimet, etc. Te ette voi hoitaa kaikkea itse, onneksi. Ja sen takia te tarvitte yhteistyötä, mutta se yhteistyö pitäisi perustua jonkunlaisten sopimusten varaan. Eli teidän pitäisi tehdä aitoja kumppanuussopimuksia. Ja ne pitäisi näkyä myös meille päin. Kumppanuuden voisi sanoa olevan kallellaan tulevaisuuteen. Et luvataan paitsi nyt tänään myös tulevaisuudessa toimia samoiden vastuuden ja palvelujen aikaansaamiseksi yhdessä kumppanin tai niiden kumppaneiden kanssa. Aito eteenpäin katsominen, aito kumppanuussopimus ja yhteen hiileen puhaltaminen. Siinä tosiaan tarvitaan niitä sopimuksia. Kyse on yhteisestä tulevaisuuden valinnoista. Mä oon tänään puhunut tällaisesta kumppanuushanke-ideasta, joka oli ilo kuulla. Koska muistakaa, että kumppanuus on koneisto, joka tuottaa mahdollisuuksia. Se luo aina jotain uutta, mitä te ette yksin koskaan pysty saavuttamaan. Ja tällainen kilpailu rahoista ei tuho sitä kumppanuutta, vaan synnyttää sille tarpeen. Eli siis mekin ollaan toistettu sitä fraasia, että hakekaa yhdessä hankkeita. Niin tämähän juuri luo tarpeen kumppanuudelle. Ja silloin se kateus, jos sitä on ollut, poistuu. Koska tämä kilpailutushan koskee olemassa olevaa aina. Tässä ehkä Rauhan siis Kelaa askeleen edellä. Täytyy olla vähän kehua. No mikä kumppanuudessa on haastavaa? Niin hankkeissahan kumppanuus on mahdollista ja siihen RAY-rahoitus antaa ihan hyvän pohjan. Teillä on yhteishanke, silloin alkukesto ja loppu. Entä sitten? Mitä sitten? Miten kumppanuuksia jatketaan? Se ei tarkoita sitä, että järjestöjen pitäisi
yhtyä, mutta se voi tarkoittaa sitä, että tällainen tila, esimerkiksi tämä nyt on ihan mun visio, niin avaa niin kuin järjestöille mahdollisuuden vaihtaa sitä asiantuntijuutta myös sen hankkeen jälkeen ja tehdä yhdessä niitä samoja juttuja. Ja rahoittajan pitää silloin keksiä siihen joku muoto rahoittaa sitä. Eli siis sitä joustoa pitää löytyä myös meidän puolelta. Eli kumppanuuden tulokset pitäisi juurruttaa käytännön toimintaan ja osaksi organisaatioon. Se on just sitä, mitä me seurannan puolella RAU:ssa tehdään. Ja me voidaan tukea tätä teidän yhteistyötä tulevaisuudessa entistä paremmin, koska te olette nyt samassa siinä tilassa. Teitte on X määrän järjestöjä. Te toimitatte meille seurantatiedon. Mä käyn ne klikkaamassa. Pidän yhteen, sitten soitatte, että uusi alava horisontaa. Ja sitten siitä voi pitää hyvän kehittämispäivän. Ja nämä tarpeet kumppanuksille on yleensä alueellisia, ja siksi alueiden tätä kumppanuusrahoitusrakenteita tulisi seurata ja analysoida tulevaisuudessa minusta entistä tarkemmin. Ja hyvä, että olette saman katoalla, se on helpompaa. Näissä on ollut haasteita esimerkiksi Tanskassa, missä siis kuntauudistus laitettiin yhteen silleen niin kuin boom, niin kuntien ja yritysten välisissä kumppanuusviritelmissä havaittiin tällaisia haasteita. Sitten kun organisaatio, niin esimerkiksi nyt vaikka toinen järjestö lähdettiin mukaan, tehtiin sopimus, niin ei se sitten täyttänytkään mun tarpeita. Se olikin aika huono. En mä sen kanssa sitten halua enää leikkiä samalla hiekkalaatikolla. Ja vaikka tehtiin se sopimus, niin ei se ole yksi se niin kuin tae, että kumppanuus toimii. Siinä voidaan aina keskustella ja tehdä suuria visioita, mutta mitä ei saada aikaiseksi. No, tälleen tietysti voi tapahtua ilman kumppanuutta. Sitten kumppanuus voi olla yksipuolista, että organisaatio oppii toiselta aika äkkiä ne tärkeät jutut ja sysääkin sen syrjään, niin kuin vahvempi voittaa. Ja sitten se, että kumppanuus lopettaakin, eli ikään kuin se pohjajärjestö esimerkiksi tässä tapauksessa lakkaisi olemasta ja syntyy uusi. Nämä ongelmat voi aktivoitua myös järjestöissä. Mutta tämä mun lyhyen puheenvuoron tarkoitus oli siis se, mitä tarkoittaa RAY. Reilu, auttavainen ja ystävällinen. Rehti, avulias, ystävällinen, mutta melkein hyvä. Se on lähes opittu. Ja toinen pointti oli se, että nyt seurantatiedon avulla pystymme jatkossa, kun te olette saman katon alla, tuomaan teille RAY:stä keskitetysti ne huomiot, mitä me näemme kuopiolaisessa tai savolaisessa sotajärjestöjen toiminnassa. A. Kehitettävää, mitä hyvää siellä on, ja C. Miten te voitte tätä kumppanuutta vahvistaa. Ja oikeastaan näillä sanoin haluaisin nyt seuraavaksi, että daamit sieltä tulee tänne päin, niin aloitamme kansantanhut. Joo. Kiitos. Eli siis näillä sanoin toivotan Majakalle vahvaa alueellista kumppanuutta vähintään 100 vuodeksi eteenpäin ja avaan uuden Majakan. Näin.